La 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 la. Näytätte suorastaan kamalalta. Kiitos lohdutuksesta, mutta tunnen itseni niin voimattomaksi. Ota Red Bullia! Siinä on pirullista energiaa! Red Bull? Siinä on infernaalinen maku, mutta... Ai niin, ne sivuvaikutukset! Sivu mitkä? Nehän on selvät siivet! Minulla eihän se sovi nyt on piru irti! Red Bull auttaa siivet! Syytätte. Onko teillä vielä jotain sanottavaa puolustukseksenne? On kyllä, mutta suuteni niin kuivaajana. Hakekaa nyt joku syytettylle lasi vettä. Kiitos, ei vettä, herra tuo. No, ei täällä kyllä samppaniakaan tarjailla. Ei tarvitsekään, mutta haluaisin niin Red Bullia. No hyvä on. Tuokaa hänelle Red Bull. Kiitos. Sen sen viimeisen kerran. Syytetty, syytetty. Sano, syytetty. Red Bull antaa siive. Karoliina, 10 markkaa. Carols. Ateria kuin ateria, 25 markkaa. Carols. Lego ja Star Wars yhdistivät voimansa. Nyt voit itse rakentaa episodi 1:n mahtavat podracing-alukset. Komentajien ja kunnan sukellusveneen. Naboon taistelualukset. Darth Maulin ja Sithin infiltratorin. Avaruus odottaa. Lego Star Wars episodi 1:n uutuusmalli. Nyt kaupoissa.